homman nimi on nyt se, että nyt me kiinnitetään huomiota pelipaikkoihin. Meillä on 4 kentällä. Meillä on tää kärkihyökkääjä, kärki, sitten meillä on laidat ja meillä on alin 1 pakki. Nyt se on pallo. Omat paikat, koko aika pidetään. Sivuja katso mitä tapahtuu ja tarpeen mukaan jos hän on ohitunut, sen jälkeen tämä pitäisi varmistaa, että menee vähän lähemmäksi autossa. Kuinka tänään käy pelissä? Me voitetaan 2 ja hävitään 1. Juuso, mikä on päivän sana? Kaikki voidaan sodassa. Hyvä. Nyt kun huudetaan vaihtoon, niin saadaan lahjoittaa vaihtoehtoisesti, eli väitetään kenttä. Kädet rinnalle, mitä tää pelataan. Kädet rinnan päälle. Ja ei saa kierrata aina niin. Pois, pallo pois. Meni hyvin. Ja syöttö loppuu, toimet ole helppoa. Hieno tuli. Riva alas! Sui juo paras! Huli, hali, huli! Turpiin tuli! Hyvä peli. Hyvä peli. Huli, hali, huli! Niin puijot. Kyllä se mun mielestä oli